Mulla on niin pitkä aika, kun ollut viimeksi rinteessä, niin anna mulle pari vientä vinkkejä, että millä mä tuolta selviän alas. Tosi tärkeää on se, että seisoo niin kun, koko jalkapohjalla. Joo. Ehkä enemmän voi olla päkiellä paino, mutta ei missään nimessä takapainoksi, mistä kutsutaan, koska silloin käy niin, että jos sulla on takana paino, kroppakin on vähän täällä takana ja sit se suksi vie sinua ja sä et enää hallitte sitä ja sitä me ei haluta. Okay. Eli silloin vauhti karkaa ja sit se ei oo kivaa. Täällä monon läpässä pitäisi olla hyvä tuntuma. Eli tavallaan tuntea vähän, se. Niin, tuntea se läppä sieltä. Niin silloin, mimikat siihen niinku kiinni. Niin, joo. Eli silloin sulla on tarpeeksi niinku edessä paino. Joo. Siis nämä maisemat on ihan tajuttomat. Tämä on parasta mun mielestä Lappi. Niin on. Just tää. On. Ja tämän kun ihmiset tietäis, niin terapiana niin kuin oikeasti. Kyllä. Saa aika energiaa. Niin. Että jaksaa taas sitä arjen kiirettä ja menoja ja meininkiä, joka siellä kotona yleensä on. Niin. Suomun rinteet on itse asiassa ollut 60-luvulta eteenpäin. Meidän hotelli avautuu suoraan rinteeseen. Ikkunoista voi katsella rinnevaloita ja laskijoita. Jos on kisoja, niin näkee hyvin kisailijat. Rinneprofiilin suhteen meillä on varmasti yhdet parhaimmista rinteistä Suomessa.